karsinnassa, kun oli varmana kisamiehenä jo mukana kisassa, niin silloin lavanlaskun jälkeen ja hyppäsi kuitenkin hyvin lähelle 200 metriä, joten katsotaan mihin Harri Olli nyt pääsee, onko tässä tuleva kärkimies. Harri Olli tulee ja Leijane aivan uskomattoman pitkän hyppyn hapaopa kilpailun kärkeen ja taittaa sen vielä kauniisti. Nyt ollaan lähellä jo. Hyvä väkiennätys! Harri Olli, 225 polimetriä, nyt hapailla nyt sillä tavalla tekoa, että keskity kunnolla tuohon seuraavaan kierrokseen. Uusi väkiennätys on siinä. Upea hyppy nyt Harri Ollilla, tulee tietysti kilpailukierrokselle kyllä kaikki kohdalle. Aivan loistava ponnistuksen ajoitus ja Harri Olli tekee. Kilpailu onnistuu loistavasti! Aivan loistavasti onnistuu hapa ja nyt pitää hermo sitten tällä toisella kierroksella. Ei päällä väkkiennätyksen ottaa 44 metriä ja tämä sieltä on sitä, että Harri Olli ottaa sitä todellinen sellainen hyppy, jolla Huomiselle annetaan vähän ikästä varoitusta Mylle ja otetaan se kolmas paikka. Harri Olli liitää komeasti! Aivan komea hyppy tulee Harri Ollilta sieltä. Harri Olli, jolla pohjalla on 211 metrinen ja vain 0,3 pistettä erottaa hänet Paliisista ensimmäisen kierroksen jälkeen. Siellä tulee Harri Olli ja siellä on suksen alla painetta ja siellä on sellaista painetta, että Harri Olli menee tällä hypyllään tämän kilpailun kärkeen. Kertakaikkisen kova pelimies on Harri Olli, 219,5 metriä ja nyt on sitten kyllä Maliski sellaisen paikan edessä, että jaa, pystyykö tämän miehen esitykseen vastaamaan. Mahtava hyppy Harri Ollilta kerta kaikkiaan ja nyt käy kyllä sitten niin kuin se toivottu tilanne, eli olosuhteet joutollisen ja Harri Olli on ollut vahvassa veressä koko viikonvaihteen ja se palkitaan nyt parhaalla mahdollisella tavalla ylivoimaisista toisen kierroksen paras ja pistihyppy ja kyllä mä oon aika valmis tässä vaiheessa jo julistamaan tämän miehen tämän finaalikilpailun voittajaksi. Ja sitä mieltä on myöskin joulupukki, kun ollaan täällä tavalla, että